Vuonna 2035 kolme uhkarohkeaa seikkailijaa lähtivät aluksellaan kohti tuntematonta. Matka oli pitkä, 55 miljoonaa kilometriä, eikä paluuta takaisin ollut. Mars näkyvissä! Oliko täällä jossain jarrua? Avataan laskuvarjot 3, 2, 1. Nyt! Hei, oottakaapas. Meidän pitää päättää yhdessä, että kuka on ensimmäinen, joka astuu ulos. Onko sillä mitään väliä? Kun ihminen astui ensimmäisen kerran kuun pinnalle, kaikki muistavat pelkästään Lance Armstrongin. Ai jaa, mä ajattelin, että se meni yksin sinne. Otetaanko vaikka kivisakset paperiin ja voittaja saa mennä ensimmäisenä tonne pihalle? Kivi, paperi! Mikä toi on? Kyllä tää paperi on. Ei! Noni! Eiköhän mennä. Tapsa, odota! Ai mitä että? Oletko miettinyt mitä aiot sanoa ensimmäisen askeleen jälkeen? En mä ajatellut mitään sanoa, kun ei siellä ketään ole, niin kelle mä oikein juttelisin. Totta kai sun pitää sanoa jotain inspiroivaa, kuten tämä on pieni askel ihmiselle, mutta suuri ihmiskunnalle. Joo joo, okei. Ootas mä mietin. Jes. Nyt mä tiedän, mitä mä sanon. Sinne vaan. Hop! Tämä askel on suuri harppaus ihmiskunnan avaruustutkimustyön kannalta. Voinko mä ottaa vielä uusiksi? Mitä toi oikein oli? En mä tiedä, löi ihan tyhjää, kun mä menin tonne ulos. Ei se mitään, Tapsa. Kokeilepa uudestaan. Okei. Take two. Täten minä, Tapio Tiilikainen, omaa sukua Korhonen, olen ensimmäinen ihminen, joka on astunut vieraalle planeetalle. Ei toikaan niinku toimi. En mä oikein tiedä, kun toikin tuntui jotenkin tosi ylimieliseltä. Okei, entä jos me vaan kaikki mennään yhdessä samaan aikaan ulos ja en mä tiedä, biletetään. Me tehtiin se! Yes, me teimme sen! Älä muuta sano, me ollaan kuuluisia! Oho, 8 kuukautta tossa peltipurkissa ja vihdoin ollaan perillä. Miettikääpä sitä, että me ollaan ensimmäisiä eläviä olentoja Marsissa! Vai ollaanko? Ei alieneita ole olemassa. Ja sitten voitais pikkasen keskittyä. Mitäs meidän täällä pitää oikein tehdä? Niin, hyvä kysymys. Meidän tehtävänä oli kuitenkin saada ihminen Marsiin ja nyt kun me ollaan täällä, niin mitäs sitten? Kai me saadaan itse sitten päättää, että mitä me täällä oikein tehdään. Mä voisin alkaa nimeä paikkoja. Tää alue tässä on nimeltään Heikin puisto. Okei, mäkin keksin jonkun nimen. Toi kraateri tuolla voisi olla nimeltään... Kuoppa! Toi oli hyvä. Itse asiassa, Heikki, näillä kaikilla paikoilla on jo nimet. Ai. Ihmiset maan päällä on nimennyt nämä kaikki paikat jo aika päiviä sitten. Tää laakso, missä me nyt ollaan, on nimeltään Alfa Romeo 352. Ja tuo kraateri tuolla on nimeltään Delta 16. Kylläpä on typeriä nimiä. Aivan samaa mieltä. Minkä takia ne saa päättää meidän planeetan asioista? Nimenomaan! Nimetköön oman pallonsa, me nimetään meidän oma. Juurikin näin! Eiköhän oteta ihan iisisti nytte. Kerätään kamppeet ja leiriydytään. Ensimmäinen yö Marsissa. Kukaan ei ole tätä tehnyt ennen meitä. Paitsi toi rotisko, joka ei edes toimi. Tässä kun istuskellaan ja lämmitellään, niin mehän voitais vähän tutustua toisimme. Miten te päädytte tälle reissulle? Mä voin vaikka aloittaa. Jo pienenä poikana mä haaveilin, että joku päivä mä pääsisin avaruuteen. Mä opiskelin yliopistossa fysiikan professoriksi astronomialinjalla, jonka jälkeen mä menin töihin NASAlle 18 vuodeksi rakettisuunnittelijaksi.
Siellä mä pääsin astronauttikoulutukseen ja läpäisin sen parhaimmilla arvosanoilla. Ja nyt mä oon tässä. Oho, sä oot ihan fiksu. Entäs sinä, Heikki? Mä osallistuin Elon Muskin semmoseen Instagram-arvontaan. Tiedät hän, että tykkää ja jaa, ja sit mä voitin sen. Siis, eikö sulla ole mitään pätevyyttä tänne avaruuteen? Oon mä kattonut Star Warsit. Tai no ne vanhat, en niitä uusia. Entä se Oskari? Maan päällä mä oon miljardööri. NASA soitti mulle, että haluanko mä rahoittaa tän reissun, niin mä sanoin, että no mikä ettei, jos mä pääsen mukaan. Nyt kun me ollaan saavuttu tänne Marsiin, meidän pitäisi varmaan valita, kuka meistä on Marsin kuningas. Minun mielestä meidän pitäisi muodostaa demokratia, eikä monarkia. Ai joku kolmen ihmisen eduskunta. Kuule Tapio, Mars on niin karu paikka, että me tarvitaan vahva johtaja, joka tekee vaikeita päätöksiä. No mua ei ainakaan kiinnosta mikään johtaminen. Eli pidetään vaalit. Oskari päättää, kumpi meistä on johtaja. Ai mä saan päättää. Okei, Mitähän mä teiltä oikein kysyisin? Ottaako kumpikaan teistä lahjuksia vastaan? En missään nimessä. Ehdottomasti minä. Mä valitsen Heikin. Täten minä julistan tämän päivän 25. päivä helmikuuta 2035. Mistä sä toi kruunu? Keisari Heikin päiväksi. Idiotti. Ei me käytetä täällä Marsissa maan päivämääriä. Ai miten niin? Marsissa vuosi kestää 687 päivää, joten tänään me eletään ensimmäistä päivää nollannetta vuotta jälkeen ihmisen laskeutumisen Marsille. Eli ymmärsiks mä oikein, että meillä on vaan synttärit kerran kahdessa vuodessa? Joo. Lame. Ai vaan väsyttää, menekö nukkumaan? Hyvää toista päivää, alamaiseni. 10. kerran. Me sovittiin, että sä oot meidän pääministeri, etkä... No ihan sama. Tänään minä ajattelin lähteä seikkailulle kohti tuntematonta. Oskari! Tuutko mukaan? Joo, todellakin. Kuulostaa kivalta. Minne mennään? Lähdetään vaikka tohon suuntaan. Ties mitä siellä voi tulla vastaan. Avaruustimantteja, muinainen sivilisaatio. Noni, ei muuta kuin let's go. Odottakaapas. Turhaa te menette sinne suuntaan. Mitä nyt taas? SpaceXn satelliitti lähettää meille 3 tunnin välein koko planeetasta kuvia ja näyttää siltä, että tässä 200 kilometrin säteellä ei ole mitään muuta kuin punaista hiekkaa. Niinpä näyttäisi oleva. Tänään meidän tehtävä on suorittaa porauksia tutkiaksemme Marsin mineraalipitoisuuksia. Etkö sä niinku yhtään tylsempää tekemistä keksi? Komentokeskus lähetti meille aamulla viestiä. Olinko mä ainoa, kuka sen luki? Jaha, mitäs täällä nyt tapahtuu? Hiekkamyrsky! Kaikki suojautukaa! Ei hätää. Marsissa hiekkamyrskyt on yleisiä ja ne kestää kuukausia. Mennään tonne sukulaan piiloon. Mitä? Kuukausia? Ai Marsi vai maan ajassa? Päivä kyllä kestää samat 24 tuntia molemmissa paikoissa. 30. päivä. Sukkulassa piilossa hiekkamyrskyä. Minkä takia mä osallistuin siihen Instagram-arvontaan? En tiedä susta, mutta mun mielestä on ainakin ihan hauskaa. Oskari. Oskari, hei. Voit painaa vähän nappeja, mihin tai jotain säätää tai... Ei muuta.